siis se, että johtaako tiede ateismiin. Ja mä yritän tässä argumentoida tämmöistä ateistista argumenttia vastaan, joka sanoo, että Jumalaa ei tarvita, koska tiede pystyy selittämään koko todellisuuden pelkästään luonnollisten syiden ja seurausten pohjalta. Ja tähän argumenttiin selitetään kertomus tai historiallinen väite, jonka mukaan tieteen edistys on perustunut siihen, että on luovuttu Jumalasta selitysperustana. Ja mä yritän tässä väittää, siis tässä lyhyessä esityksessä, että ensinnäkin tämä kertomus siitä, että tieteen edistys perustuisi ateistisen tai agnostisen näkökannan omaksumiseen, niin se on vastoin historian tosiasioita. Ja toiseksi yritän sanoa sitä, että tämä tieteen kyky selittää tarvitsee selitystä. Ja mä yritän väittää, että esimerkiksi historiallisesti kristinusko on tarjonnut joitakin niistä perustavista uskomuksista, jotka tarvittiin, jotta tapahtui koko ajan se luonnontieteen vallankumous 1700-luvulla. Ja mä tässä nyt sitten käyn läpi joitakin ihan nopeasti näistä uskomuksista. Siis kaikkein perustavin uskomus, mikä tietysti tiede edellyttää, on se, että maailmankaikkeus on järjestynyt. Ja nyt tietysti naturalistikin, siis sellainen, joka ei usko Jumalaan, niin hänkin voi ikään kuin hyväksyä sen, että maailmankaikkeudessa on joitakin osia, jotka on järjestyneitä, jos esimerkiksi oletetaan ääretön aika ja esimerkiksi oletetaan, että niin kuin epikurolaiset oletti, että atomit on sattumanvaraisesti yhdistynyt äärettömän pitkän ajan, joten on yhdistynyt kaikilla mahdollisilla tavoilla tai äärettömän monilla tavoilla, niin silloin voidaan olettaa, että jossakin tilanteessa syntyy järjestystä ja sattumalta. No, mutta että kristiuskon pohjalta tämä on luonnollinen oletus, että koska luoja on älykäs, niin silloin maailmankaikkeus on järjestynyt. Ja esimerkiksi Alfred North Whitehead toteaa, että vaikka monet meidän ajan tieteentekijät niin kuin jollakin tämmöisellä filosofisella tasolla ei usko, tai heillä ei ole selitystä maailmankaikkeuden järjestykselle, niin silti, koska me eletään tässä kulttuurissa, johon on sisäistynyt usko maailmankaikkeuden järjestykseen, niin siitä on tullut tämmöinen perustava vakaumus, mutta historiallisesti tämä usko maailmankaikkeuden järjestykseen, niin se on peräisin uskosta siihen, että maailmankaikkeuden luoja on järjellinen olento. Eli Whitehead sanoi näin, että selitykseni mukaan usko tieteen mahdollisuuteen, joka syntyi ennen tieteellisen teorian kehitystä, on tiedostamaton johdannainen keskiajan teologiasta. Sitten, mutta minkä tähden sitten kristillinen näkemys nimenomaan johti tämmöiseen kokemusperäiseen ja kokeelliseen tutkimukseen, niin se johtuu siitä, että vastoin siis esimerkiksi platonistista näkemystä, kun platonisten näkemyksen mukaan tämä demiurgin luoja joutui luomaan maailmankaikkeuden järjellisten ideoiden mukaisesti, koska se oli sidottu näihin ideoihin, mutta siis kristillisen jumalakäsityksen mukaan Jumala on täysin vapaa luodessaan maailmankaikkeuden, ja sen tähden ei ole mahdollista tietää, että minkälaiseksi hän on luonut maailman muuta kuin tutkimalla sitä kokemusperäisesti ja kokeellisesti. Ja sitten tietysti kristillisen näkemyksen kuuluu se, että kun maailmankaikkeus on erillinen Jumalasta, niin maailmankaikkeus ei itsessään ole jumalallinen, sitä voidaan kokeellisesti tutkia. Esimerkiksi tämmöinen tieteenhistorioitsija kuin Floris Cohen, joka on kertonut tämmöisen aika laajan tutkimuksen tieteellisestä vallankumouksesta 1500-1700-luvulla, niin hän kiinnittää huomiota siihen, että nimenomaan kristillinen näkemys tai kristillinen realismi, eli kristillinen usko siihen, että maailmankaikkeus on olemassa objektiivisesti, niin se synnytti tämmöisen kunnollisen uskollisuuden kovia tosiasioita kohtaan.
Ja niin kuin hän sanoi, että tarkan havainnoinnin kulttuuria edisti se, että empiirisiä tosiasioita kunnioitettiin Jumalan antamina ennemmin kuin jonakin sellaisena, mitä voitaisiin selittää pois ihmisen korkeamman älykkyyden pohjalta. Ja sitten yksi tärkeä uskomus, minkä kristiusko tarjosi koko länsimaiselle sivistykselle, on usko siihen, että ihminen on ollut Jumalan kuvaksi. Ja siitä sitten seuraa, että ihmisen älylliset kyvyt, kuten järki ja havainto, on luotettavia. Ja siksi on mahdollista järkiperäisesti ymmärtää maailmankaikkeutta. Esimerkiksi, jos me ajatellaan vaikka Galileo Galileita, niin hän uskoi, että tämä ihminen Jumalan kuvaksi luotuna olentona, niin se ilmenee nimenomaan ihmisen matemaattisessa ajattelussa. Ja koska Jumala on luonut maailmankaikkeuden tyhjästä, niin toisin kuin Platonin demiurgi, joka oli luonut sen oletettavasti niin kuin kaoottisesti alkumateriasta ideoiden pohjalta, niin koska Jumala on luonut kristillisen käsityksen mukaan maailmankaikkeuden tyhjästä, niin hän on voinut aineessa täydellisesti ilmasta oman niin kuin matemaattisen älykkyydensä, ja sen tähden ihmisen matematiikka sopii sitten myöskin niin kuin luonnontieteen teorioiden pohjaksi. Ja tässä yhteydessä sitten on mielenkiintoista tämmöinen lainaus, tämä on tietysti ateisti-fyysikko Steven Weinbergin kirjasta. Hän kiinnittää huomiota siis tällaisen yksityiskohtaan, että esimerkiksi teorioiden matemaattinen kauneus käytännössä on osoittautunut yhdeksi kriteeriksi, jonka avulla fysiikan teorioita keksitään ja arvioidaan niiden pätevyyttä. Ja Weinberg sanoi jopa niin, että sellaista viimeistä teoriaahan siis viimeinen teoria olisi siis fysiikassa. No Kari ei sitä voi paremmin kertoa siitä, mutta että fysiikassa pyritään luomaan ikään kuin kaiken teoriaa. Ja nyt Weinbergin kirjahan on unelma viimeisestä teoriasta, siis suomen kielelläkin se kirja. Ja hän sanoi, että sellaista viimeistä teoriaa tai lopullista teoriaa emme missään tapauksessa voisi hyväksyä, joka ei olisi kaunis.